Mulla on tässä Matteuksen evankeliumia, onkohan se 8 ja sitten 25. Ei olekaan kuin Matteuksen evankeliumin 13 ja 25. Olen täällä varautumassa. Ostettiin kahvipapuja. Tulipa hyvät tuoksut. Meillä on nyt myös kahvimylly, käsikäyttöinen kahvimylly. Ja sitten noita papuja on siellä varastossa jo jonkin verran. Ja nyt on sitten kahvia, mitä voi juoda ja tehdä pula-aikana. Mutta mennään tähän opetukseen. Uskovat haluaa ajatella, että meidän ei tarvitse tehdä tekoja. Ja silloin ne sanovat, että koska me emme pelastu omien tekojen kautta. Ja silloin he unohtavat sen tosiasian, että kuuliaisuus ei ole meidän omaa tekoamme. Ja että me pyhitymme Jumalan sanassa. Johanneksen evankeliumissa Jeesus rukoilee isänsä meidän puolestamme ja rukoilee, että isä, pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Ja me emme tee niitä tekoja, joita Kristus tekee meidän kauttamme. Mutta Kristus ei tee tottelemattomien kautta yhtäkään tekoa, koska Kristus ei ole tottelematon eikä tee syntiä. Jos me olemme siis tottelemattomia ja sanomme Jeesukselle, kun hän antaa meille tehtävän, en minä sitä noin tee, vaan minä teen sen näin. Niin Jeesus sanoi, että toimita sitten omiasi, minä lähden pois. Ja Jeesus ei tee meidän kauttamme syntiä, vaan Pyhä Henki tulee ja kutsuu meidät takaisin tänne. Usko on kuollut ilman tekoja, ja pelkkä usko ei voi ketään pelastaa, vaan me tarvitsemme Kristuksen meidän pelastajaksi. Ja silloin me olemme kuuliaisia tälle ilmoitukselle. Me riipumme Kristuksessa ja roikumme hänen opeissaan. Ja meidän omien tekojemme mukaan meidät tuomitaan. Ei niiden tekojen mukaan, joita Kristus tekee meidän kautta. Niiden tekojen mukaan me pyhitymme. Koska olemme pyhitymme hänen sanassaan. Silloin me emme sano Jeesukselle ei, vaan sanomme saatanalle ei. Ja jokainen synti tulee saatanalta. Kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Ja auta Jeesus mua tässä opettamisessa. Mä luin tämän äsken läpi. Ja kun luin tätä, niin sinä kerroit mulle, mitä raamatun kohtia tähän voi tueksi ottaa. Ja nyt kun mä luin tämän toisen kerran, niin mä oon unohtanut ne raamatun kohdat. Ja jotta tästä ei tulisi liian pitkään, niin minä oon ajatellut, että minä otan ne sitten muististani. Ja auta mua muistamaan, Jeesus, ne raamatun kohdat, jotka mä muualta raamatusta tämän opetuksen tueksi haen, niin että muutkin tietävät, mistä raamatun kohdasta minä puhun. Kun minä en muista niitä, oliko se Paavalin opetus tai missä Paavalin opetuksessa niin sanottiin. Ja Jeesus, sinä muistat, ja vaikka minä en niitä paikkoja muista, niin minä en myöskään voi ottaa sitä puhetta vastaan, jossa sinä muistutat siitä paikasta, koska en tiedä, keneltä se muistutus tulee. Mutta sinä pystyt sanomaan minulle, miten se siellä kerrotaan se raamatussa, että muut tunnistavat sanoman. Sinun nimesi, Jeesus. Aamen. Eli Matteuksen evankeliumi 13, yhdestä eteenpäin. Sinä päivänä Jeesus lähti asunnostaan ja istui järven rannalle. Ja hänen tykönsä kokoontui paljon kansaa, jonka tähden hän astui venheeseen ja istuutui, ja kaikki kansa seisoi rannalla. Ja hän puhui heille vertauksilla ja sanoi, katso, kylväjä meni kylvämään. Kyseessä on kylvö, jonka Kristus tekee. Ja hän kylvää silloin hänen sanaansa. Jeesus tuomitsee niin eläviä ja kuolleita. Hänen sanansa mukaan me vaellamme siis tässä ja silloin olemme saaneet armon, koska emme tahdo tehdä mitään tämän ilmoituksen vastaista.
vaan tahdomme tehdä kaikista tämän ilmoituksen vastaisista teoista parannuksen ja rukoilemme siihen häneltä apua. Silloin se parannus ei ole meidän omaa työtämme, vaan perustuu kuuliaisuuteen, ja kuuliaisuus ei ole meidän omaa työtä. Se perustuu nöyryyteen tätä ilmoitusta kohtaan, ja tätä tahtotilaa, kun me emme syntiä tahdo tehdä, vaan tahdomme niistä kaikista eroon, hän lahjoittaa meille armon. Ja hän puhui heille paljon vertauksilla ja sanoi, katso, kylväjä meni kylvämään. Ja hänen kylväessään putosivat muutamat siemenet tien oheen, ja linnut tulivat ja söivät ne. No, mä avaan nyt sitten tätäkin. Tien oheen. Mikä on tie? Jeesus on tie, totuus ja elämä. Missä me pyhitymme? Totuudessa. Ahaa, Jeesus on siis totuus ja Raamattu on totuus. Kuka on elämän sana? Johanneksen kirjeen mukaan. Se on Kristus. Kuka oli alussa? Se oli sana. Kuka tuli lihaksi? Lihaksi tuli sana. Ja mikä oli täynnä armoa ja totuutta? Se sana. Eli kun me pyhitymme Jumalan sanassa, me pyhitymme Kristuksessa. Ja kun me puemme päällemme Jumalan koko sota-asun, me puemme päällemme paitsi Kristuksen, myös Jumalan sanan. Ja katsotaan, jos mä nyt löydän täältä mun seinältä äsken pistämäni. Tosta mä voisin lukea Johanneksen ilmestyksestä 19.11. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso, valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Kyse on Kristuksessa. Ja meidän pitäisi vanhurskauttaa itsemme. Ja sehän ei ole meidän omaa tekoa, vaan se on Kristuksen tekoa. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Maistelkaa sanaa vanhurskas. Tekeekö vanhurskas syntiä, tietoista syntiä? Vai tekeekö hän siitä parannuksen, eli palaa tänne, jos on tästä poikennut? Eli on tietämättään tehnyt syntiä. Vaikka tahalleen tekisikin, niin myöntääkö hän sen ja palaa tänne? Ja jos on syntiä lähimmäistään kohtaan rikkonut, synnillä kohdellut lähimmäistään, niin pyytääkö hän lähimmäiseltään anteeksi? Ja on valmis korvaamaan aiheuttamansa vahingot. Jos siis menet ja rikot vahingossa, ajat autollasi vahingossa naapurisi tai papin, auton kylkeen, niin lähdetkö vähinään niin pois? Onko se Jeesuksen tahto? Ei sun tarvitse kertoa. Poistut vaan vähinään tästä. Käyt korjaamassa oman auton, ettei sua yhdistetä tähän kolariin. Vai menetkö ja soitat papin tai naapurisi ovikelloa ja sanot, hei, kävi vahinko. Ja olet valmis korvaamaan nämä vahingot hänelle. Näin sinä haluaisit, että sinulle tehtäisiin. Ja se on rakkauden kaksoiskäskyn mukainen teko. Rakastakaa ensin häntä ja sitten läheisiänne hänen tahdollaan. Mutta jos sä lähet siitä tilanteesta pois, ja menet äkkiä korjaamaan oma auto, etkä kerro sille, kenen autoa sä vahingoitit, niin sinä teet syntiä ja valehtelet. Jätät laskun heidän maksettavaksi, eli olet tavallaan jopa varastanut heiltä rahaa. Koska sinun tehtäväsi olisi Jeesuksen mielestä se korvat. Ja sen lisäksi valehtelet, että et se ollut sinä. Ja elät valheessa. Näin toimii vanhurskas, että hän, oi, tulipa tehtyä vahinko, menen soittamaan ovikelloa, jos ei se ole paikalla, soitan puhelimeen tai jätän sitten autoon viesti. Tai menen sinne silloin, kun hän on paikalla. Menen ja sanon, että hei, tiedätkö, se oli minä, mä vahingossa ajoin tästä yli ja osuin siihen sun autoon, niin se naapuri tai pappi todennäköisesti sanoi, että
No voi hitsi, kiitos kun tulit sanomaan. Kylläpä mä ihmettelin, kuka tämmöistä tekee. Mutta kiitos kun sinä sen sanoit. Sehän on iloinen siitä, ettei se joudu maksamaan. Ja ei syytä sua siitä, koska sä teit vahingon. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit, ja hänen päässään oli monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Kristuksen nimi on siis Jumalan sana, ja sana oli alussa ja tuli lihaksi ja vaelsi meidän keskellämme, ja hän oli sana oli täynnä armoa ja totuutta. Ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevoisilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka. Hetkinen, hänen nimensä on Jumalan sana. Ja Jumalan sotajoukot seuraavat häntä. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka. Mikä voi olla terävä miekka, jollei se on Jumalan sana, joka on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, että hän sillä löisi kansoja, ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, ja hän polkee kaikki valtiaan Jumalan vihan viinikuurnaan. Ja hänellä on vaipassa kupellaan kirjoitettuna nimi kuningasten kuningas, herrain herra. Elikkä hän tuomitsee tämän ilmoituksen mukaan, oman tahtonsa mukaan. Ja siksi meidän tulee valtaa hänen tahdossaan. Jumalan sana, eli tämä terävä miekka, on se miekka, kun Jeesus sanoo evankeliumessa, älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Ja ihmisen vihamieheksi tulevat hänen omat perhekuntalaisensa, joka rakastaa vaimoaan, miestään, lapsiaan, ihan mitä tahansa enemmän kuin Kristusta ei kelpaa hänelle, koska ei ole ottanut ristiään ja kannassa. Ja mistä tässä miekassa on siis kyse? Miekassa on kyse Jumalan sanasta. En minä ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. En minä ole tullut tuomaan rauhaa, vaan Jumalan sanan. Ja ihmisen vihamieheksi tulevat hänet omat perhekuntalaisensa. Koska me vaellamme tämän ilmoituksen mukaan, eli tämän miekan mukaan, tämän miekan alla, joka vartioi myös tietä elämän puulle. Se sanotaan Mooseksen kirjassa, että nyt kun nuo ihmiset on langennut, niin ne ei saa elää ikuisesti. Vaan minä asetan polulle, joka vie elämän puulle, niin enkelin vartioimaan miekan kanssa. Sinne siis päästään vain nöyrtyen tämän ilmoituksen edessä. Ja kun me vaellamme tässä, me erottaudumme maailmasta. Ja maailma alkaa vihaa hänen nimensä tähden meitä, joka siis on Jumalan sana. Sana oli alussa, ja hänellä on yllään vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Tämän ilmoituksen takia meitä vihataan, koska jos emme tässä vaellata, ei kenelläkään ole syytä meitä vihata. Katsokaa Päivi Räsästä, ja katsokaa, kuinka häntä vihataan. Vain siksi, että hän turvaa tähän. Kun me ajaudumme riitoihin lähimmäistemme kanssa. Miksi uskova voi ajautua riitoihin lähimmäisensä kanssa? Esimerkiksi vaimonsa kanssa. Koska Jeesushan sanoi, että rakastakaa lähimmäisiä. Mutta kun meidän tulee rakastaa sitä tällä ilmoituksella, me siksi ajaudumme riitoihin, koska maailman ihmisten tie menee ihan eri suuntaan kuin meidän tie. Me elämme pyhityksessä kaidalla tiellä, he elävät saastaisuudessa lavealla tiellä. Ja se sanoma, jota me seuraamme, erottaa meidät. Tämä on siis se miekka, joka on tullut erottamaan meidät maailmasta, mutta myös uskosta osattomista. Ja muka uskovista, jotka vain sanovat uskovansa Jeesukseen, mutta eivät vaella tämän ilmoituksen mukaan. Vihamieheksi meille tulee meidän aviopuolisot ja lapset, koska me emme suostu ottamaan, kun he tulevat, jos he elävät maailmassa. He tulevat ja tarjoavat meille, että hei isä, tässä olisi tällainen, mä haluaisin lähteä tänään tonne, oletetaan, että me ollaan vuosi sitten tultu uskoon ja tultu totuuden tuntoon ja alettu siis vaeltamaan tämän mukaan. Vuosi sitten. Ja sitten tulee mun poikani ja sanoi,
isä, nyt kun me ollaan 8 vuotta tai vaikka 20 vuotta jo käyty joka vuosi siellä Hollannissa, ilman että äiti ja siskot tietää, niin mennään tänäkin vuonna, että mä otan 2 kaveria mukaan. Niin sitten mun pitää sanoa sille, että hei. Mä oon alkanut kuule uskoa nykyään, mä uskon Jeesukseen, mä vaellan tämän opin mukaan. Mä voin lähteä sun kanssa Hollantiin. Ja sit se poika sanoi, mikset? Mä en voi käydä enää niissä paikoissa, missä mä sinun kanssasi aikaisemmin kävin. Me käytiin siellä ja maisteltiin hassista ja käytettiin huumeita. Ja sit siellä on se huora tie ja katu, jonka takia me sinne oikeastaan mentiin niitä huumeita käyttämään, että me voitaisiin niiden kanssa sitten peuhata. Mä en voi enää tehdä tätä. Ja poika sanoi, että mitä et voi tehdä? Täytyyhän sun lähteä mun mukaan, koska mä oon lähtenyt kaikki nämä vuodet sinun mukaasi. Mä oon kertonut, mä oon pyytänyt jo mun ihan kaverinkin mukaan. Me ollaan puhuttu tästä jo 5 vuotta sen kanssa. Mä oon lupautunut tähän. En mä pysty enää. Enkä minä aion maksaa sinunkaan matkaasi sinne huumeita käyttöön. Tästä päivästä lähtien minä en kustanna sinun huumeiden käyttöäsi. Jos sä aiot sinne lähteä, niin lähde sitten, mutta lähde omilla rahoillasi. Tää poika suuttuu. Ne on tehnyt tätä isänsä kanssa 20 vuotta. Mutta eipä tee enää. Ja tällainen poika ei voi ymmärtää, kuinka mun isäni, joka on aina tehnyt tätä mun kanssa, on nyt alkanut uskomaan johonkin satukirjaan. Johonkin Jeesukseen. Isä. Sä heität varmaan vitsiä. En heitä, kun mä oon ihan tosissani. Jeesushan on satuolento. Ja toi Raamattu. Se on satukirja satuolennosta. Älä viiti heittää mulle tollas törkeät vitsi. Nyt tilataan ne. Mutta isäpä on tosissaan. Eikä voi lähteä saastaisuuden töihin. Ja näin me ajaudumme riitoihin. Tämä nyt oli tällainen esimerkki, mutta ymmärrätte varmaan sanoman. Kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Ja hänen kylväessään putosivat muutamat siemenet tien oheen ja linnut tulivat ja söivät. Eli tämä on kyse tien ulkopuolelle. Eli sellaiseen maaperään tippuneista siemenistä tästä ilmoituksesta kuitenkin, jotka tippuivat sinne, missä tätä ei oteta vastaan. Linnut tulivat ja söivät. Tämä on tie. Ja Jeesus on totuus. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja tämä on elävää sanaa, elämän sana. Ja me emme saa, me tulemme, kukaan muu ei tule isän tykä kuin minun kauttani. Ja Jeesuksen yksi nimistä on Jumalan sana. Se on tämä ilmoitus. Paavali opettaa, että jos me vaellamme samalla tiellä, jos meillä kaikilla on tämä sama mieli, pyhät ovat yksimielisiä toistensa kanssa, ja me emme voi olla toistemme kanssa yksimielisiä, jos emme me vaella saman ilmoituksen mukaan. Ja silloin me olemme yksimielisiä tämän ilmoituksen kanssa. Ja vain näin pyhät ovat yksimielisiä Jumalan kanssa. Tämä on siis tie, joka vie meidät yksimielisyyteen pyhien kanssa, ja tie, joka vie meidät Jeesuksen luo, ja Jeesus on ovi ja tie isän luokse. Tämä ilmoitus. Paavali opettaa, että eli kaikki riidat sitten ratkotaan tällä ilmoituksella, jonka kanssa me olemme yksimielisiä. Ja Jumala lupaa ilmoittaa, mikä on hänen mielipiteensä nöyrille, mutta ylpeät eivät ota sitä vastaan. Siksi Jumala on ylpeitä vastaan. Ja nöyrille hän antaa sitä suuremman arvon. Paavali opettaa, voi kun mä en muista sitä kohtaa ja mä en usko löytämäni sitä tuolta. Kokeillaan.
Tossa. Löyty. Mä harvoin löydän näitä, kun mä en muista. Mä muistan sanoman, mutta kun Google ei tunnista sanomaa, vaan Google tunnistaa vain oikeaan järjestykseen kirjoitetut sanat. Tai sitten oikeat sanat, vaikka sitten väärässä järjestyksessä. Mutta ennen kuin mennään siihen, mitä mä oon puhumassa, niin täällä sanotaan rinnakkaisviitteissä toinen kor 13.11. Lopuksi, veljet, iloitkaa, tulkaa täydelliseksi. Ottakaa vastaan kehoituksia, olkaa yhtä mieltä, eläkää sovussa, niin rakkauden ja rauhan Jumala on oleva teidän kanssanne. Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoi, jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Jos te ette minua rakasta, te ette minun käskyjäni pidä. Ja Johanneksen kirjeessä Johannes sanoo, että ja tämä on rakkaus, että me pidämme hänen käskynsä. Kun me rakastamme Kristusta enemmän kuin omaa elämäämme, me roikumme hänen opeissaan. Olkaa yhtä mieltä, eli näiden oppien kanssa. Eläkää sovussa, ratkokaa kaikki riitanne tällä. Niin rakkauden ja rauhan Jumala on oleva teidän kanssanne. Ja roomalaiskirje 15.5. Mutta kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne. Kristuksen, Jeesuksen mielen mukaan. Jeesuksen mielen mukaan. Miten me opimme tuntemaan ylipäätään Jumala? Tällä ilmoituksella. Täällä pyhä henki ilmoittaa moraalinsa. Tässä ilmoituksessa me pyhitymme. Ja täältä me löydämme, mitä mieltä Jeesus on asioista. Ja kun seurakuntaan tulee riita, ja me oletetaan, että tässä on nyt hurskas pyhä pappi, joka vaeltaa vain tämän ilmoituksen mukaan. Ja hänen laumaansa on tullut riita kahden seurakuntalaisen kesken. Hän menee sinne ja kuuntelee riitelijöitä, että ahaa, niin hänelle on tullut ilmoitettu, että täällä on nyt tällainen riita ja sinne pitäisi saada Jumalan mielen mukainen ratkaisu. Pappi ei mene sinne ja ilmoita, että koska tämä tässä, joka riitelee sinun kanssasi, on minun kaverini, niin hän on oikeassa. Ei, vaan pappi menee ja kuuntelee siinä niitä riitelijöitä, harkitsee ja vertailee, mitä on tapahtunut ja okei, hyvä on. Tässä on selkeä paketti. Sinä olet tehnyt noin ja sinä olet tehnyt noin. Kyse on siis teoista ja puheesta. Puhe on tekoja. Myös puhumatta jättäminen on valinta ja teko. Ja eli teoistamme, meidät tunnetaan, eli hedelmistämme. Me tunnemme myös väärät profeetat, väärät opettajat ja Jumalan sanan ja mielen mukaisesti vaeltavat. Teoista. Ja nyt kun tässä on tämä paketti, niin pappi on nähnyt, että hyvä on tuo, joka on minun ystäväni. Hän joutuu siis kuolemaan inhimilliselle rakkaudelle hänen ystävänsä kohtaan ja nuhtelemaan häntä. Tämä minun ystäväni on tehnyt tätä pientä seurakuntalaista kohtaan syntiä. Ja hän ilmoittaa sen näin. Näin sanoo Herra. Ja sitten hän lukee täältä Jumalan mielipiteen tähän riitaan ja sanoo sille ystävälleen, että nyt tässä nyt on tällainen tilanne ja sun pitäisi pyytää anteeksi tuolta pienimmältä seurakuntalaiselta. Jos tämä sen ystävä ei ole nöyrä Jumalan ilmoituksen edessä, tulee papille ja hänelle riita. Ja näin luste ja akana poistetaan seurakunnista. Ihmiset, jotka tekevät syntiä lähimmäisiään kohtaan seurakunnissa, sanotaan publikaaneiksi ja pakanoiksi. Se sanotaan näin. Raamatussa. Löytäisinköhän minä sen sieltä? Voiko tästä on nyt tulossa paljon pidempi opetus kuin minun oli tarkoitus tehdä, koska tähän tulee Raamatun kohtia, joita
Mä en ajatellut edes, mä tuon äsken luin, kun Jeesus sanoi siihen niitä raamatun kohtia. Mutta tällaistähän tämä on. Minä olen oppilaan paikalla silloin, kun minä opetan. Ja mä en tiedä, minkälaisia opetuksista tulee, koska minä väitän, että minä en niitä tee. Matteus 18. Vähän matkaa eteenpäin. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Tässä siis on toinen rikkonut sitä toista vastaan. Ja tämä on ilmoittanut hänen tekonsa synniksi tällä. Nuhtele veljesi. Vain tällä me nuhdellaan meidän veljeä. Ja kun, jos se nöyrtyy ja sanoo, että oi, mä en tajunnut, että mä oon tehnyt Jumalan tahtoa vastaan, kun mä sinua näin kohtelin. Mä pyydän anteeksi. Ja sitten pyytää myös Jeesukselta anteeksi ja rukoilla, että auta, että mä enää näin toimisin. Tai mitenkään muutenkaan. Ja tämä nuhtelija on pelastanut tämän veljen. Kohta tullaan siihen kohtaan, koska, jossa Jeesus suhtautuu sellaiseen ihmiseen, joka ei myönnä tehneensä syntiä lähimmäistään kohtaan, vaikka se tällä ilmoituksella hänelle osoitetaan, niin Jeesus suhtautuu sellaiseen, kuin hän olisi uskosta osata. Ja muualla Raamatussa sanotaan, kaipa mä sen tähän sitten etsin. Jaakobin kirjeessä sanotaan näin. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Tuossa äsken sanottiin, niin olet voittanut veljesi. Tässä se sanotaan, että olet pelastanut veljesi. Mutta eihän se ihminen ole pelastaja, ei tietenkään, vaan ne teot teki siinä ihmisessä, joka nuhteli tällä ilmoituksella, osoitti synnin synniksi ja eksymyksen eksymykseksi Jumalan pyhällä sanalla, niin ne teot teki tämän ihmisen kautta Kristus. Ja Kristus on pelastaja, ei se ihminen, joka nuhteli ja joka kertoi, että sun pitää palata tähän rakkauden sanomaan. Ja se ihminen kuunteli ja palasi tähän. Hän rukoili. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Ja sitten mennään takaisin tähän. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Tässä äskeisessä esimerkiksi, tässä oli vain yksi ja pappi, niin tässä nyt on sitten, pitäisi olla vielä yksi, jotta tulisi heidän sanomalla vahvistetuksi tämän ihmisen synnissä eläminen, mutta myös sen, jota on rikottu. Eli nyt tässä on kolme ihmistä. Se, ketä vastaan on tehty syntiä, ja kaksi todistajaa, ja se synnin tekijä. Mutta jos hän ei sinua kuule, eli ei kuunnellut, kun synnillä kohdeltu tuli ja nuhteli tällä ja sanoi, että näin sanoo Herra sinun teostasi. Ja sanoi, että mikä sä oot mua tuomitsemaan? Vaan Jumala minut tuomitsee. Ja Jumala tuomitsee syynsä. Tässä ilmoituksessa. Siksi meidän pitää valtaa tässä, jossa valtaisimme armonnalla, emme lainalla. Elikkä, mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi, joka pelastaa tai paljastaa eksymyksen, niin on pelastanut sen ihmisen.
Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan suulla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Ahaa. Nyt kun se ei kerran kuuntele pappia eikä vanhemmiston puheenjohtajaa, niin nyt on se sellainen tilanne, että me ilmoitetaan kuule tästä sinun vaelluksestasi nyt sitten koko seurakunnalle, että tervetuloa ensi Jumalan palvelukseen kuuntelemaan, kuinka koko seurakunta saa kuulla, kuinka sinä kohtelet täällä pienimpiä veljesi ja sisaruksia. Etkä edes kadu niitä. Ja tässä vaiheessa ylpeys varmaan alkaa karisemaan, mutta ylpeys ei välttämättä karise sydämestä. Eli se pahuus ei poistu, jos se tehdään sitä varten, ettei seurakunta saisi tietää, minkälainen minä olen. Jos se tehdään tätä varten, niin sitä ei tehdä sen tähden, että ollaan nöyrytty tässä ilmoituksessa. Vaan että seurakunta pitäisi minua edelleen hurskaana ja hyvänä uskovana. Ajatellaan siis itseämme, ei Kristusta eikä läheisiämme. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Aika paha paikka. Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Eli suhtautukaa tällaiseen ihmiseen kuin uskosta osattomaan. Ja sitten etsitään tuolta, mitä sanotaan muualla siitä. Tästä samasta aiheesta. Kun Paavali opettaa, että saammeko tehdä syntiä, koska olemme armon alla, pois se. Olemme armon alla, emme lain alla. Pois se! Silloin kielletään. Jos te olette kerran armon alla, niin älkää syntiä tehkö, koska olette vaarassa lähteä lain alle. Vaan tehkää parannus, jos teettekin syntiä. Ja tässä se sanotaan se sama hyvä asia. Ei ole hyvä, että kerskaatte. Tämä on ensimmäinen korinttolaiskirja. Ei ole hyvä, että kerskaatte, ettekö tiedä, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan. Kyse on siis vääristä opeista, jotka alkavat seurakunnassa vääristämään koko ilmoitusta. Peratkaa pois vanha hapatus, eli entinen elämä, jossa vaelsimme oman moraalimme mukaan, ja nyt vaelemme tämän moraalin mukaan. Että teistä tulisi uusi taikina, niin kuin olettekin happamattomat, sillä onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Puhtauden ja totuuden happamattomuuden. Tässä taas. Vaeltakaa siis tässä. Älkää tehkö pahaa. Ei vanhassa hapatuksessa, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa. Älkää siis tehkö syntiä, vaan vaeltakaa pyhästi tässä totuudessa. Minä kirjoitin teille kirjeessäni, ette seurustelisi huorintekijän kanssa. En tarkoittanut yleensä tämän maailman huorintekijöitä tai ahneita tai anastajia tai epäjumalan palvelijoita, sillä silloinhan teidän täytyisi lähteä pois maailmasta. Vaan minä kirjoitin teille, että jos joku, jota kutsutaan veljeksi, on siis uskovainen, elää armon alla seurakunnassa, on huorintekijä tai ahne tai epäjumalan palvelija tai pilkkaaja tai juomari tai anastaja, ette seurustelisi, ettekä söisikään semmoisen kanssa. Erottukaa siis sellaisesta ihmisestä, joka on mukaan uskova, mutta ei ole nöyrä tämän ilmoituksen edessä, vaan elää synnissä ja tekee siellä seurakunnassakin kaikenlaisia konnuuksia muita seurakuntalaisia kohtaan. Sillä onko minun asiani tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella, eli niitä, jotka ovat lain alla? Ettekö tekin tuomitse vain niitä, jotka ovat sisäpuolella, eli niitä, jotka sanovat saavansa armon, ovat armon alla? Mutta ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala, poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Armon alta lainalle. Auts. Kiitos, Jeesus. Aamen. Ja sitten mä etin sitä tietä. Sitten on 1 Kor 1:10.
Mutta minä kehoitan teitä, veljet, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen, että kaikki olisitte puheessa yksimieliset, ettekä suvaitsisi riitaisuuksia keskuudessanne, vaan pysyisitte sovinnossa ja teillä olisi sama mieli ja sama ajatus, sama moraali, samat puheet ja sama ajatus, Jumalan ajatus. Me opimme tuntemaan Jumalan tämän ilmoituksen mukaan. Ja että olisitte puheessa yksimieliset. Se, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja. Ja Jumala ei koskaan puhu tätä ilmoitusta vastaan. Joka muuta väittää, niin valehtelee. Ja on tehnyt Jeesuksesta valehtelija. Ettekä suvaitsisi riitaisuuksia keskuudessanne, vaan ratkotte sen tällä. Mikäs kohta se oli? Se oli se kohta, kun sanottiin, vaan pysyisitte sovinnossa ja teillä olisi sama mieli ja sama ajatus. Se oli se kohta, jossa sanotaan, että ettei uskovaa saa viedä oikeuteen. Voi kun mä sen löytäisin täältä. Kiitos Jeesus, että taas autat. Yksi korinttolaiskirja 6:1 eteenpäin. Kuinka rohkenee kukaan teistä, joilla on riita-asia toisensa kanssa, käydä oikeutta väärän edessä? Miksei pyhien edessä? Eli kun pyhät ratkovat riitoja, he ratkovat sen pyhällä ilmoituksella. Vai ettekö tiedä, että pyhät tulevat tuomitsemaan maailman? Mitä tuolla alussa sanottiin, että millä Jumalan sana tuomitsee se terävä miekka? Kuningasten kuningas tuli tuomitsemaan. Jumalan sanalla! Vai ettekö tiedä, hän tuli pyhien kanssa, että pyhät tulevat maailman tuomitsemaan? Jos te tuomitsette maailman, niin ettekö kelpaa ratkaisemaan aivan vähäpätöisiä asioita? Ettekö tiedä, että me tulemme tuomitsemaan enkeleitä, emmekö sitten maallisia asioita? Jos teillä on siis maallisia asioita ratkaistavina, niin ettekö te aseta tuomareiksi, nekö te asetatte tuomareiksi, jotka ovat halveksittuja seurakunnassa? Mitä? Jotain ihmisiä halveksitaan seurakunnissa. Tietysti niitä, jotka eivät edes vaella tässä. Teidän häpeäksenne minä sanon, eikö teidän joukossanne sitten ole yhtään viisasta, joka voisi ratkaista veljien välin? Vaan velivä käy oikeutta veljen kanssa vielä uskottamaan edessä. Eli silloin me ratkomme riitamme tällä ilmoituksella. Pyhät vaeltavat tässä ilmoituksessa ja huutavat riitatilanteessa. Riita poikki ja voita väliin. Jos ei voita, niin Jumalan sana, sillä näin sanoo Herra. Ja ruokailkaa tätä ilmoitusta. Meinasin puhua tässä jo makkaroista, mutta enpäs puhunut. Eli 1 Kor 10. Mutta minä kehoitan teitä, veljet, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen, että kaikki olisitte puheessa yksimieliset, ettekä suvaitsisi riitaisuuksia keskuudessanne, vaan pysyisitte sovinnossa, ja teillä olisi sama mieli ja sama ajatus. Kohta me löydetään se tie täältä. Ja sitten Filip 2:2. Niin tehkää minun iloni täydelliseksi siten, että olette samaa mieltä, että teillä olisi sama rakkaus, että olette sopuisat ja yksimieliset. Voiko eihän me voida olla keskenämme sopuisia ja yksimielisiä, jollemme me vaella tämän ilmoituksen mukaan? Seurakunnissa, jossa saa syntiä tehdä ja synnistä ei nuhdella, niin joutuvat riitoihin heidän kanssaan, jotka tässä ilmoituksessa vaeltavat. Vääränlainen vapaus vangitsee jopa papin.
syntiensä vangiksi, koska niistä ei tarvitse tehdä parannusta ja papin ei tarvitse olla tälle kuulijainen. Kun Jeesus meidät vapauttaa, me olemme todella vapaita ja Jeesus vapauttaa meidät tahtonsa mukaan. Ja joka hänen tahtoa rikkoon, semmoista Jeesus ei voi vapauttaa, koska tämä ei, jos ei tee parannusta, koska se ei tahdo ottaa hänen apuaan vastaan. Tässä se on. Fil 3.15. Olkoon siis meillä, niin monta kuin meitä on, täydellisiä, tämä mieli. Ja jos teillä jossakin kohden on toinen mieli, niin Jumala on siitäkin teille ilmoittava, kuinka asia on. Kun me riitelemme, meille tulee riitaa ja me emme löydä ratkaisua täältä. Jos molemmat ovat nöyriä, niin Jumala ilmoittaa, kuinka asia on hänen mielestään. Ja silloin Jumala antaa ymmärryksen tällä ilmoituksella, joka ilmoittaa eksymyksen eksymykseksi ja synnin synniksi ja pyhityksen pyhitykseksi. Pyhät teot ja hyvät teot, kaikki on ilmoitettu täällä, mutta niin on myös kaikki pahat teotkin. Ja Jumalan tahdon vastaiset teot, jotka on kaikki syntiä. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Tämä on se tie. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja sitten hebrealaiskirja 12.14. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei ole kukaan näkevä Herraa. Se on rakkauden kaksoiskäskyn mukainen sanoma ja pyhitys oli sitä, että me pyhitymme tässä totuudessa. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa. Tässä on koko ajan korostettu sitä, että meidän pitää valtaa rakkauden kaksoiskäskyssä ja olla tekemättä syntiä lähimmäisiämme kohtaan. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa. Ja silloin se synnin ilmoittaa tämä ilmoitus. Ja jos me emme sitä myönnä, me olemme ylpeitä ja Jumala on meitä vastaan. Koska nöyrille hän antaa armon. Ja lopuksi, olkaa kaikki yksimielisiä. Ja me emme voi olla yksimielisiä, jos me emme ole yksimielisiä tämän ilmoituksen kanssa, koska olemme eri mieltä Jumalan kanssa. Hellä sydämillisiä, veljiä kohtaan rakkaita, armahtavaisia ja nöyriä. Jos me olemme Jumalaa ilmoitusta kanssa eri mieltä, ei Jumala ole meidän puolellamme, koska hänen pyhä ilmoituksensa on meidän vaellustamme vastaan. Kiitos Jeesus. Aamen. Kyllä tästä on nyt tulossa aika pitkä opetus. Ja nyt kun mä oon vasta tässä alussa, niin mä voisin pitää tässä pienen paussin. Eli ei riitojen väliin voita eikä makkaroita, vaan Jumalan pyhää sanaa. Ja nyt mun pitää sanoa, että jos tässä tulee liian tai tosi pitkä opetus, niin mä saatan ehkä joutua tänään välillä pistää tauolle. Ja mulla on kerran käynyt niin, että mä painoin väärää nappia ja se katkesi se koko opetus ja se oli siinä. Eli jos niin käy, niin se on vahinko. Mennään sitten tänne takaisin. Ja kylväjä meni kylvämään. Hänen kylväessään putosivat muutamat siemenet tien oheen, ja linnut tulivat ja söivät ne. Toiset putosivat kallioperälle, jossa niillä ei ollut paljon maata, ja ne nousivat kohta oralle, kun niillä ei ollut syvää maata. Mutta auringon noustua ne paahtuivat, ja kun niillä ei ollut juurta, ne kuivattuivat. Kohta kerrotaan, Jeesus itse tämän opettaa meille, ja mä vähän sitten avaan sitä. Toiset taas putosivat orjan tappuroihin ja orjan tappurat nousivat ja tukahduttivat ne. Mites me tunnistettiinkaan väärät profeetat heidän hedelmistään ja hyvä puu ei kasvata, hyvä pahaa hedelmää ja huono puu ei kasvata hyvää hedelmää, vaan niistä tulee orjan tappuroita ja ne siis tukahduttavat hyvän sanoman. Elikkä paha sanoma, joka on seurakunnassa, eli tämän vastainen sanoma, koko ilmoituksen vastainen sanoma, niin tukahduttaa raikkaan opin. Toiset taas putosivat orjan tappuroihin, ja orjan tappurat nousivat ja tukahduttivat ne. Ja toiset putosivat hyvään maahan ja antoivat sadon, mikä 100, mikä 60, mikä 30 jyvää. Jolla on korva, se kuulkoon. Niin hänen opetuslapsensa tulivat ja sanoivat hänelle, minkä tähden sinä puhut heille vertauksella?
ja hän vastasi ja sanoi, sen tähden, että teidän on annettu tuntea taivasten valtakunnan salaisuudet, mutta heidän ei ole annettu. Sillä sille, jolle annetaan, ja hänellä on oleva yltä kyllin, mutta siltä, jolla ei ole, otetaan pois sekin, mikä hänellä on. Jos me emme vaella tässä ilmoituksessa, niin meillä ei ole mitään, koska meillä ei ole rakkautta. Ja tämä on rakkaus, että me pidämme hänen käskynsä. Ja silloin meillä ei ole mitään. Sille, jolla on, annetaan, ja hänellä on oleva yltä kyllin, mutta siltä, jolla ei ole, otetaan poiskin sekin, mikä hänellä on. Eli jos me poistumme tästä, meillä ei ole mitään. Ja meiltä otetaan pois se, mikä on meille jo annettu. Sen tähden minä puhun heille vertauksilla, että he näkevin silmin eivät näe, ja kuulevin korvin eivät kuule, eivätkä ymmärrä. Ja heissä käy toteen Esaiaan ennustus, joka sanoo, kuulemalla kuulkaa, älkää ymmärtäkö, ja näkemällä nähkää, älkää käsittäkö. Ihminen, joka ei tunne Jumalan voimaa, ei tule uskomaan Jumalaa, vaikka näkisi jonkun Jumalan väkevän ihmisen parantavan sairaita tai herättävän kuolleita. Näin kävi fariseuksille ja publikaaneille. He näkivät, että sairaita parannettiin ja kuolleita herätettiin, mutta he eivät uskoneet. He kyllä sanoivat, että he odottavat Jumalan poikaa, joka on pelastava heidät ja kuoleva heidän syntiensä tähden. Mutta kun he pojan näkivät, he eivät tunnistaneet häntä, koska he vaelsivat hänen sanojensa ulottumattomissa. Poissa täältä. Näille Jeesus sanoi, että kyyrkäärmeet. Kyyrkäärmeiden sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon. Ja näille Jeesus sanoi syynkin. He ovat puhdistaneet maljan ulkokuoren, mutta sisältä ovat täynnä saastaa ja kuolleiden luita. Ja heille Jeesus sanoi, täyttäkää isienne mitta. Ja Jeesus sanoi heille myös, että jos te sanotte, että jos te olisitte eläneet isienne päivinä, te ette olisi tappaneet profeettoja. Täyttäkää siis isienne mitta. Heidän isänsä eivät tunnistaneet profeettoja, koska heidän isänsä vaelsivat näiden kirjoitusten ulkopuolella. Silloin oli kirjoituksia, joiden ulkopuolella he vaelsivat. Kun Jeesus tuli, Jeesus vahvisti ne kaikki ilmoitukset ja me saatiin evankeliumia ja uusi testamentti. Ja koska he vaelsivat niiden kirjoitusten ulkopuolella, he eivät tunnistaneet Jumalan lähettämiä ihmisiä Jumalan lähettämiksi, vaan tappoivat heidät. Ja näin kävi myös näille ihmisille. He eivät tunnistaneet Jumalan poikaa, jota he odottivat, koska vaelsivat niiden kirjoitusten ulkopuolella, eivätkä olleet kuuliaisia niille. Mutta autuaat ovat teidän silmänne, koska ne näkevät, ja teidän korvanne, koska ne kuulevat. Ja Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että sitä miestä, joka kuulee minun sanani ja tekee, kyse on teoista, tekee niiden mukaan, on verrattava viisaaseen mieheen, joka talonsa kalliolle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, se talo ei sortunut, sillä se oli kalliolle rakennettu. Tämän ilmoituksen varaan. Silloin me tunnistamme Kristuksen, kun hän tulee. Ja mutta Kristus myös tunnistaa meidät, ja me pääsemme tempauksen mukana tuuliin ja pilviin häntä vastaan. Ja se mies tai se ihminen, joka kuulee, eli tuntee kyllä kirjoitukset, mutta ei tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään miehen, joka talonsa hiekalle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, sen talo sortui ja sen talon sortuminen oli suuri, koska se oli hiekalle rakennettu. Paavali sanoo näin yhdessä opetuksessa, että en minä kirjoita teille, vai oliko se Johannes? En minä kirjoita teille, ette te tunne kirjoituksia, eikö totuutta, totuus, tässä me siis, ette te tunne totuutta, vaan minä kirjoitan teille, koska te tunnette sen. Ja nuhtelee synnistä. Te tunnette kai Jumalan koko tahdon ja teille on se annettu. Ja siksi minä teille kirjoitan. Minun kaikki kirjeeni perustuvat siihen ilmoitukseen, jonka te jo tunnette. Mutta miksi te ette tee niin kuin hän sanoo?
Ja sen Jeesus sanoo, te huudatte minulle Herra, Herra, mutta miksi ette tee niin kuin minä sanon? Ja toisessa kohdassa, Matteuksessa, Jeesus sanoo, eivät kaikki peri taivasten valtakuntaa, vaan sen perivät he, jotka tekevät taivaallisen isän tahdon. Tekoja. Kuulkaa siis vertaus kylväjästä. Anteeksi Jeesus ylpeyteni ja kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Mun pitää käydä hakemaan vissi. Kuulkaa siis te vertaus kylväjästä. Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, minkä hänen sydämeensä on kylvetty. Tämä on se, mikä kylvettiin tien oheen. Eli kun siellä alussa sanottiin, että tämän oheen kylvätyt sienet, linnut tuli ja nyppi ne pois. No perkele, joka ei anna uskosta osattomien tulla uskoon. Ne järkeilevät asioita. Esimerkiksi ihminen, joka ei halua uskoa, että Jumalaa edes on olemassa, niin ajattelee maallisia asioita. Anteeksi Jeesus ylpeyteni ja kiitos Jeesus, että siunaat tämän asian ja autat mua tekemään parannusta. Aamen. Ajattelee maallisia asioita. Hän unohtaa ikuisuuden ja kuoleman jälkeisen elämän. Vaan ajattelee asioita, jotka on sidoksissa maailmaan ja aikaan. Uskosta osaton, joka ei haluakaan ajatella, että Jumalaa olisi olemassa, ajattelee mielellään ajatuksia maapallon ulkopuolelta. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus, aamen. Esimerkiksi elämää muilla planeetoilla. Siellä on varmaan, että ei tämä voi olla ainoa planeetta. Hänen ajatuksensa, sellaiset ajatukset, joilla menee niille, jotka antaisi mahdollisuuden Jumalalle, niin niiden ajatukset menee ajan ja fyysisen maailman ulkopuolelle. Mutta nämä pysyvät tässä, ajassa ja luodussa. Ja ne ajattelee ihan eri tavalla näitä asioita. Ne ei anna ajatustensa lähteäkään sille puolelle, että voisi olla jokin ikuisuus. Mutta ihminen, joka myöntää, että kuoleman jälkeen saattaa edes olla jotain, antaa ajatukselleen mahdollisuuden ajatella esimerkiksi helvettiä. Helvetti on toki luotu, mutta se on silti ikuinen luotu. Ja taas taivaan valtakunta ei ole luotu, vaan ollut aina. Ja kun tällainen ihminen, joka irrottaa ajatuksensa ajasta ja fyysisestä maailmasta, eli luodusta, ja vaikka helvetti on luotu, niin antaa itselleen luvan ajatella myös kadotusta. Ja sitä mahdollisuutta, että sinne voi joutua, ja miten mä pääsen johonkin toiseen paikkaan. Tällaiselle ihmiselle Jumala pystyy puhumaan, mutta sellaiselle ihmiselle, joka ei edes ota Jumalaa ajatuksiinsa, tuntee kyllä sanan, mutta kieltäytyy edes ajattelemasta. Jumala ei voi puhua, koska hän ajattelee elämää muilla planeetoilla, sieltä mahdollisesti tänne tulevia pelastajia, tätä aikaa, jossa maailma tuhoutuu asujensa jalkojen alla, ja tämä on kohta niin saastainen, ettei täällä pysty asumaan. Ja hän ajattelee, että sieltä tulee ehkä joku avaruusolentojoukko, joka pelastaa ihmisen ihmiseltä itseltään. Nämä on ajallisia ajatuksia ja ikuisuus on poissa. Mä ehkä tuun tähän vielä myöhemmin. En enää muista, miksi mä tämän puhuin, mutta katsotaan, nyt mennään eteenpäin. Sillä paatunut on tämän kansan sydän ja korvillaan he työlläästi kuulevat. Ja silmänsä he ovat ummistaneet, etteivät he näkisi silmillään, eivätkä kuulisi korvillaan. Eivät ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, etten minä heitä parantaisi. Mutta autuaat ovat teidän silmänne, koska ne näkevät, ja teidän korvanne, koska ne kuulevat. Sillä totisesti minä sanon teille,
Monet profeetat ja vanhurskaat ovat halunneet nähdä, mitä te näette, eivätkä ole nähneet, ja kuulla, mitä te kuulette, eivätkä ole kuulleet. Kuulkaa siis vertaus kylväjästä. Kun vanhan testamentin profeetat ja vanhurskaat, jotka elivät Jumalan tahdossa, he ajattelivat, että eräänä päivänä Jeesus tulee. Ja ne olisivat niin halunneet nähdä sen päivän. Mutta nämä saivat sen päivän nähdä. Ja meidän päivien näkemiseen on varattu toinen tuleminen. Ja tässä ajassa paha ja pahuus ja pimeys on sakenevaa ja yhä voimistuvaa. Mutta tässä ajassa myös Jumalan voima kasvaa. Pyhät pyhittyvät ja saastaiset saastuvat. On nousemassa morsian, Kristuksen morsian näkyviksi, mutta samaan aikaan nousee pimeyden morsian näkyväksi. Maailma elää pimeydessä ja me elämme maailmassa, joka elää pimeydessä. Ja me olemme valona täällä. Saatana ohjaa tätä maailmaa ja me elämme tässä saatanan ohjaamassa maailmassa. Ja on tulossa tempaus. Auta Jeesus, että mä saisin tänne opetettua niin kuin sinä sen tahdot. Aamen. Ja anteeksi Jeesus ylpeyteni. Aamen. Pimeys sakenee ja saatanan voimat kasvaa. Ja lopussa tulee antikristus tätä kansaa maailmaa hallitsemaan. Ja siinä antikristuksessa asuu saatanan henki. Kun ihminen tulee riivatuksi, niin ensin sinne tulee huomaamatta paha henki. Ja pahan hengen tarkoitus on saada ihminen kokonaan käskyvaltansa alle. Ja silloin, kun se on täydellinen riivaustila, niin se ihminen ei voi enää itse tehdä mitään, vaan riivaaja toimii hänen kauttaan. Siksi lakeja muutellaan nytten maailmassa Raamatun vastaisiksi. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus, aamen. Raamatun vastaisiksi. Ja eräänä päivänä maailma on niin saastunut, niin syntinen, ja tästä morsian on erottunut. Ja elää pyhästi tässä ilmoituksessa. Ja niin Raamatun vastainen, että tulee vainot. Ja saatana voi tulla ihmiseksi tänne meidän joukkoon. Eli maailma elää nyt riivaustilassa ja tulee koko ajan enemmän ja enemmän saastumaan. Ja lopulta maailma on niin saastunut, että saatana tulee ihmiseksi ja hallitsee tätä maailmaa. Nyt saatana hallitsee henkimaailman kautta tätä maailmaa, mutta eräänä päivänä pimeys on niin sakeaa, että saatana tulee ihmiseksi. Antikristukseksi. Ja se on, tässä on riivaustila nyt maailmassa menossa. Meidän pitää erottua maailmasta ja se ainoa keino, millä me erotumme, on se, että me vaellamme kuuliaisesti tämän mukaan. Emmekä lähde maallistumaan maailman asioiden ja ajatusten mukaan, vaan pysymme yksimielisenä pyhien käsken ja Jumalan kanssa. Tämä on se ilmoitus, kun me olemme tämän kanssa yksimielisiä, niin me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa. Ja kun tällä ilmoituksella meidän mielipiteet tai teot vääriksi todistetaan, niin meidän pitää pystyä se myöntämään. Aina emme pysty, siksi tarvitsemme siihen Kristuksen napun. Jo se, että me nöyrymme tämän ilmoituksen edessä, ja joillekin se on vähän helpompaa myöntää, että no okei, mä olin väärässä. Mutta se on Jeesuksen työtä. Aikaisemmassa elämässä se on siis Jeesuksen teko, kun myönnetään, että mä olen tämän mukaan väärässä. Aikaisemmassa elämässä, kun ei vaellettu tämän moraalin mukaan, niin ei varmasti oltaisi myönnetty. Mutta kun alettiin vaeltamaan tämän mukaan, niin Jeesus pääsi muuttamaan meidän sydäntä pikkuhiljaa nöyremmäksi ja nöyremmäksi. Ja se tulikin aika helpoksi sanoa, että kyllä mä olen väärässä, sä olet oikeassa, kiitos kun opetit. Ai, mä teinkin sinua vastaan syntiä. Kiitos, kun palautit minut takaisin tänne. Mutta ylpeys pistää vastaan. Ja siksi Jumala on ylpeitä vastaan. Ja sitä suuremman armon hän antaa nöyrille. Ja nöyryys mitataan hänen tahdollaan, eli hänen sanallaan. Meidän pitää olla nöyriä tälle ilmoitukselle. Kuulkaa siis te vertaus kylväjästä. Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä hänen sydämeensä kylvettiin. Tämä on se, mikä kylvettiin tien oheen. Tämä pitää olla pyhien sydämessä. Me vaellamme
sydämessämme tämän mukaan. Jeesusta ei seurata lihassa, vaan hengessä, ja siksi me tahdomme kaikista hänen tahtonsa vastaisista teoista, valinnoista ja päätöksistä eroon. Ja kun emme siihen pysty, me joudumme rukoilemaan häneltä apua. Omasta tahdostamme siis kuolemme lihan tahdolle, omalle tahdolle, hänen tahtonsa hyväksi. Mikä kallioperälle kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja heti ottaa sen ilolla vastaan. Eli myöntää, että tämä on totuus. Ja on lähtee tämän mukaan vaeltamaan. Mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan se kestää ainoastaan jonkun aikaa. Ja kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois. Eli usko ei kestä. Kun meidän usko koetellaan Pietarin mukaan, kultakin koetellaan tulessa. Meidän uskomme koetellaan Pyhän Hengen tulessa. Ja kun me riipumme Kristuksessa, me roikumme hänen opeissaan. Silloin me emme lankea pois tästä. Ja kun ahdistus ja vaino tulee, niin me riipumme näissä ja rukoilemme koko ajan kaidalle tielle Jeesukselta apua. Ja jos me langetaan, me palaamme tänne ja pyydämme siihen Jeesusta apuun. Ja Jeesus sanoi evankeliumessa, jos te pidätte minun käskyni, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Silloin me rukoilemme käskyjen ja hänen tahtonsa ja hänen oppiensa mukaisia rukouksia hänen oppiensa ja käskyjen mukaiselle tielle, eli kaidalle tielle, jossa me vaellamme hänen tahdossaan, omasta tahdostamme, kuollen omalle tahdolle ja lihan tahdolle. Joka kuulee sanan, mutta tämän, no se ei ollut vielä. Eli me lankeamme pois, jos me lähdemme täältä. Ja muualla se sanotaan, olikohan se Matteuksessa, että kun laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Se kylmenee tätä ilmoitusta kohtaa. Ja ne ihmiset, useimpien rakkaus. Jos te rakastatte minua, te rakastatte minun käskyjäni. Jos te ette minua rakasta, te ette rakasta minun käskyjäni. Evankeliumea. Ja monet lankeavat pois, sanotaan siinä, kun laittomuus pääsee valtaan, niin useimpien rakkaus kylmenee. Ja monet lankeavat pois ja vihaavat toinen toista. Ja se, vaikka me sanotaan, monet sanoo silloin vielä seuraavansa Kristusta, että Jeesus Kristus on minun elämäni Herra, mutta heidän hedelmänsä puhuvat kaikkea muuta. He eivät vaella tässä, ja siksi me tunnistamme heidän hedelmistään. Ja ne teot ja päätökset on vihan tekoja, eli syntiä. Täältä ilmoitetaan kaikki, joka tulee pimeydestä, ja kaikki, joka tulee pimeydestä, on syntiä, eli vihaa ja valhetta. Tämä on totuus, ja saatanassa ei totuus pysy, ja silloin ei pysy myöskään heissä tämä ilmoitus, jotka häntä palvelevat. Vaikka sanovatkin palvelevansa Jeesusta, mutta ovat sisältä täynnä saastaa ja kuolleiden luita, koska ovat kiillottaneet vain sen maljan ulkokuoren. Mikä kallioperälle kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja heti ottaa sen ilolla vastaan. Mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan hän kestää ainoastaan jonkun aikaa, ja kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, eli tämän ilmoituksen tähden, niin hän heti lankeaa pois. Tulee ahdistus ja vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois. Tämän tähden meitä siis vihataan. Ja siksi hän lankeaa pois ja lähtee pois täältä. Se on lankeamista. Ja kun Jeesus sanoo, että hyvä paimen, jolla on 100 lammasta, hän jättää 99 tonne ja lähtee hakemaan sitä eksynyttä. Hyvä paimen ilmoittaa eksymyksen ja synnin synniksi Jumalan sanalla. Eli sanoo näin. Näin sanoo Herra. Ja se jää paimenen lampaan tehtäväksi sanoa Herralleen, että anteeksi, minä palaan tänne. Eli tekee parannuksen. Palaa eksymyksestä ja tekee synneistään parannuksen. Tai sitten sanoo, että pidä sinä oppisi, minä jatkan. Ja silloin Jeesus sanoo, minä en pakota seuraamaan itseäni. Saat mennä. Kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Mikä taas orjan tappuroihin kylvettiin, on se, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huoli ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanat, ja hän jää hedelmättömäksi. Eli jälleen kuultiin sana. Ja tuli
No tuossa oli jo ahdistus ja paino. Tuli huolia, rahahuolia ja ties minkälaisia huolia. Ja jälleen poistuttiin täältä. Ja usko jää hedelmättömäksi, koska emme roiku näissä opeissa ja tee tekoja. Eivät kaikki, jotka sanovat minulle Herra, Herra, peri taivasten valtakuntaa, vaan sen perivät he, jotka tekevät taivaallisen isän tahdon. Mutta mikä hyvää maahan kylvettiin on se, joka kuulee sanan ja ymmärtää sen ja myös tuottaa hedelmän ja tekee mikä 100 jyvää, mikä 60 jyvää, mikä 30. Eli tuottaa hedelmän ja hedelmää me emme tuota, jos me emme tee mitään. Meidän tehtävä ei ole jäädä laakereille makaamaan, vaan seurata Kristusta. Yksikään alkuseurakunnan uskovista ei olisi joutunut areenalle. Paavalia ei olisi tapettu, Pietari ei olisi tapettu, jos he eivät olisi vaeltaneet tässä ilmoituksessa. Nöyrinä. Tämä tie vei heidät sinne, mihin heidän päivänsä päättyivät. Toiset areenalle, toiset ristille, toiset puupölkylle menettämään päänsä. Ja he olivat valmiit tekemään sen vasten tahtoa, koska kuolivat omalle lihalle ja omalle tahdolle, hänen tahtonsa hyväksi. Pietarille Jeesus sanoi, seuraa minua, mutta ennen sitä Jeesus sanoi Pietarille, että aikaisemmin nuorena miehenä, siinä kohdassa, katsotaan, jos mä sen täältä nyt löydän, jossa Jeesus tulee ja ilmestyy kolmannen kerran opetuslapsille. Ja kysyy Pietarilta, rakastatko sinä minua? Ja kolme kertaa kysyy Pietarilta ja Pietari vastaa kolme kertaa, rakastan, että sinä tiedät kaiken. Ja Pietari tulee hyvin murheelliseksi siitä, kun Jeesus kysyi siltä häneltä sitä ja katsoi Pietaria silmiin. Ja Jeesus tiesi, että Pietari oli juuri äsken hänet kavaltanut. Ja Pietari on sattunut nämä kysymykset hirveän paljon. Ja sitten Jeesus sanoo Pietarille, totisesti tämä on Johanneksen evankeliumista. 21.18. Totisesti, totisesti, minä sanoin sinulle, kun olit nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut minne et tahdo. Mutta hän sanoi sen antaakseen tietää, millaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa, eli Kristusta. Ja tämän sanottuaan hän lausui hänelle, seuraa minua. Tässä Jeesus sanoo Pietarille ja meille myös. Totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdot. Eli kun me elimme entisessä elämässämme ennen uudesta syntymistä, me vyötimme itsemme omalla moraalillamme ja omalla tahdolla ja lihan tahdolla. Ja kuljettiin sinne, minne ikinä tahdoimme. Meillä ei ollut syntiä, koska emme vaeltaneet totuuden mukaan. Ja mentiin sinne, minne tahdot. Mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi, pyydät siis apua ylhäältä, ja sinut vyöttää toinen, pyhä henki, ja vie sinut, minne et tahdo. Ja sitten Jeesus sanoo, seuraa minua. Ja Pietari seurasi Jeesusta ristille asti. Jeesus sanoo evankeliumeissa, että jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Jos tätä ei olisi meille annettu, me ei tiedettäisi, mikä on syntiä. Mutta kun minä tulin ja puhuin heille, ei heillä ole nyt, millä syntiänsä puolustaisivat. Koska hänen ilmoituksensa ilmoittaa synnin synniksi. Silloin meidän vaelluksemme pitää muuttua tämän mukaiseksi. Anteeksi Jeesus, sinun nimesi. Aamen. Nyt me taidot päästä tämän loppuun jo nyt, en mä luekaan sitä. Mun piti kai tähän muistaakseni Matteus 25kin lukea, mutta jätän sen nyt lukematta. Toisen vertauksen hän puhui heille.
taivasten valtakunta. Ehkäpä sieltä pitää lukea, en ole varma. Toisen vertauksen hän puhui heille sanoen, taivasten valtakunta on verrattava mieheen, joka kylvi hyvän siemenen peltoonsa. Mutta ihmisten nukkuessa hänen vihamiehensä tuli ja kylvi lustetta nisun sekaan ja meni pois. Nisun sekaan kylvettiin lustetta. Viljaan. Siellä kasvaa jotain, joka ei sinne kuulu. Eli seurakunnassa kasvaa ihmisiä, jotka eivät kuulu edes armon alle. Ja kun laiho kasvoi ja teki hedelmää, silloin lustekin tuli näkyviin. Sama tilanne on tänään. Pimeys kasvaa, morsian kasvaa. Mutta morsiammesta erotellaan luste ja akana. Ja silloin morsian tulee kirkkaampana näkyviin, kun siellä ei ole enää sitä. Mä unohdin sen kertoa, että kun uskomme koetellaan, niin myös tulessa puhdistettu kultakin koetellaan tulessa. Ja silloin se on sellainen tilanne, vanhassa testamentissa sanotaan, että kultaa on kuumennettu ja lyijy ja epäpuhtaudet ei ole poistuneet. Eli uskovat, jotka eivät luovu omista opeistaan hänen oppiensa hyväksi, omasta vaelluksesta hänen vaelluksensa hyväksi, hänen tahtonsa hyväksi. Ei tahtovat vaeltaa lavealla tiellä, ei lähteä kaidalle tielle. Eli eivät tule tunnistamaan Kristusta. Ja Kristus ei tunnista heitä omikseen. Ja sitten siellä vanhassa testamentissa sanotaan, että Jeesus puhdistaa kulla. Ja kaikki lyijy ja kuollut paino on poissa. Ja usko on puhdasta. Eli silloin se perustuu tähän. Uskokin koetellaan tulessa. Ja onhan teidän uskonne paljon arvokkaampaa kuin katoava kulta. Häntä te rakastatte. Vaikka et ole häntä nähnyt. Siksi me rakastamme tätä. Tämä on painettu meidän sydämme. Ja kun laiho kasvoi ja teki hedelmää, silloin lustekin tuli näkyviin. Niin perheen isännän palvelijat tulivat ja sanoivat hänelle, Herra, etkö kylvänyt peltoisi hyvää siementä? Mistä siihen on sitten tullut lustetta? Ja hän sanoi heille, se on vihamies tehnyt. Niin palvelijat sanoivat hänelle, Tahdotko, että menemme ja kokoamme sen? Mutta hän sanoi, ette te lustetta kootessanne nyhtäisi sen mukanaan lisujakin. Antakaa molempien kasvaa yhdessä elonkeurjuuseen asti ja elon aikana, minä sanon leikkuu miehille, kootkaa ensin luste ja sitokaa se kimppuihin poltettavaksi, mutta nisu korjatkaa minun aittaani. Seurakunnassa kuuluisi kasvaa vain elämänpuita. Jo paratiisissa kasvoi kuitenkin jo hyvän ja pahan tiedon. Ja niin se kasvaa myös jokaisessa seurakunnassa. Mutta jos siitä annetaan lupa syödä, niin elämänpuu tulee kuihtumaan ja näivettyy kokonaan pois, koska seurakunnassa hyväksytään synti. Ja niin sinne alkaa kasvamaan hedelmää ja sinne tulee oikea pimeyden puutarha. Ja niistä kaikista puista saa syödä, jos ei synnistä nuhdella, jos vaellataan tämän ilmoituksen ulkopuolella. Mutta pyhässä seurakunnassa kasvaa elämänpuita ja se yksi hyvän ja pahan tiedon puu, niin kuin paratiisissakin. Mutta siitä ei saa syödä, ja jos joku syö, niin häntä nuhdellaan. Ja silloin me nuhtelemme häntä, emme tuomitse häntä, vaan varoitamme Jumalan tuomiosta ja kutsumme takaisin tänne, niin kuin se hyvä paimen, joka kävi tällä ilmoituksella hakemassa sen eksyneen lampaan. Ja näin meidän morsiammesta erotetaan luste ja akanat pois. Me nuhtelemme heitä ja suhtaudumme heihin kuin publikaanin ja pakanaan, niin kuin aikaisemmin tuolla sanottiin, jotka eivät aio parannusta vääryyden töistään tehdä. Heidät ajetaan armon alta lain alle. Anteeksi Jeesus ylpeyteni sinun nimesi Jeesus. Aamen. Vielä toisen vertauksen hän puhui heille. Taivasten valtakunta on sinapin siemenen kaltainen, jonka mies otti ja kylvi peltonsa. Se on kaikista siemenistä pienin, mutta kun se on kasvanut, on se suurin vihanneskasveista ja tulee puuksi niin, että taivaan linnut tulevat ja tekevät pesänsä sen oksille.
Kun kiitos Jeesus, että autat. Aamen. Kun uskosta osaton tulee uskoon, aloittaa uudesti syntyneen elämän, hän aloittaa elämänsä tässä ilmoituksessa. Myöntää, että täällä ilmoitetaan totuus. Uskosta osaton on tullut uskoon ja poistunut pimeydestä valkeuteen, mutta elää edelleen pimeydessä, koska hänen entiset synnit eivät ole hänestä poistuneet. Ja pimeyteen on tullut pienen pieni, tämä on vaan vertauskuva, pienen pieni kirkas piste, ja se on se uskon kipinä, johon puhalletaan, ja se alkaa palamaan. Tai sitten tulee vihollinen, ja puhaltaa sen pois. Ja siksi me riipumme hänen opeissaan. Ja pyhä henki puhaltaa siihen pieneen kipinään matkan varrella ja se tulee isommaksi ja kohta se palaa jo pienellä liekillä siellä pimeydessä. Mutta saatana on huomannut tämän liekin. Hänen maailmaansa on tullut valo ja hänen pitää se sammuttaa. Se on hänen tehtävänsä. Hän ei siedä pimeydessä valoa, koska valo edustaa hänet voittanutta Kristusta. Se pitää sammuttaa. Valo on vaaraksi pimeydelle. Ja pimeydessä ei näe kuin valoa. Joku muukin pimeydessä vaeltava voi siis nähdä sen valon ja lähteä kulkemaan sitä kohti. Se valo pitää sammuttaa. Ja saatanan voimat pimeydessä on kuin katulamppu myöhään syksyllä. Katulampun ympärillä pörrää paljon yöperhosia ja kaikenlaisia muita öttiäisiä. Ne pörrää sen valon ympärillä. Ihmettelee, mikä se on. Sama tämä pieni liekki siellä pimeydessä kutsuu saatanan voimia sen ympärille, ja ne tekee kaikkeensa sammuttaakseen sen. Siksi me roikumme näissä opeissa. Ja kun Jeesus vastusti saatanaa paastoessaan 60 päivää, eikö 40 vuorokautta, Jeesus sanoi aina saatanalle, pyhä henki vei Jeesuksen saatanan kiusattavaksi, ja saatana sanoi sille, että muuten nämä leiviksi, nämä kivet leiviksi, hyppäät täältä alas, tai ota nämä kaikki ja polvistu minun eteen. Jokainen tuntee tämän kohdan. Niin Jeesus ei sanonut hänelle, että minä olen Jumalan poika, sinulla ei ole mitään asiaa minulle. Vaan Jeesus sanoi minulle, saatanalle. Kirjoitettu on. Jeesus turvasi siis kirjoituksen. Siinä on kolme kohtaa, jossa saatana ensin yritti saada Jeesuksen muuttamaan. Jos sulla on ollut hirveän kauan nälissä, sä oot paastonut 40 vuorokautta, niin sulla on varmaan aika kova nälkä. Mutta jos sä oot Jumalan poika, niin muutappa nämä kivet kuule leiviksi. Ja Jeesus sanoi, kirjoitettu on. Vastasi siis saatanalle kirjoituksilla ja antaa meille esimerkin, kuinka häntä tulee vastustaa. Ja kuinka me seuraamme Kristusta. Kirjoituksilla. Molemmat on samaa tietä. Vastustamme saatanaa kirjoituksilla ja seuraamme Jeesusta kirjoituksilla, kirjoituksissa vaeltaen. Sitten saatana sanoi Jeesukselle, että hyppää täältä alas, niin enkelit ottaa susta kiinni, koska kirjoitettua. Saatana käytti siis kirjoituksia eksyttääkseen Jeesusta. Mutta Jeesus sanoi, että kirjoitettu on, älä kiusaa Herraa sinun Jumalasi. Sitten saatana sanoi Jeesukselle, että tämän kaiken mä annan sulle. Ja näytti maailman kaikki valtakunnat ja se niiden loisto. Jos sä polvistut mun eteen. Ja Jeesus sanoi, häivy saatana, sillä kirjoitettu on. Palvele vain Herraa sinun Jumalasi. Ja tässä Jeesus sanoo meille, kuinka saatana poistuu meidän elämästä. Häivy saatana, sillä kirjoitettu on. Ja niin mekin teemme. Häivy saatana, sillä seuraan kirjoituksia, sillä kirjoitettu on. Kun saatana tulee ja sanoo meille, onko Jumala todella sanonut, niin me mietimme asiaa, antaako tämä asia minulle luvan tehdä syntiä tai hyväksyykö se synnin. Synti on vain Jumalan tahdon vastaista. Kaikki, joka on kirjoitusten vastaista, on Jumalan tahdon vastaista, eli syntiä. Kaikki pahat teot on syntiä ja jokainen pahas työ on synti. Ja jokainen synti on siis paha työ. Niin kun saatana tulee meidän luokse ja sanoo, että onko Jumala todella sanonut, niin me sanomme. On!
Tässä. Kiitos Jeesus. Se löytyi, on se sano. On Jumala sano se. Sillä näin sanoo Herra. Ja sitten me luemme, sanomme saatanalle kirjoituksilla. Ja pysymme näissä, roikumme näissä, emme poistu näistä. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus. Aamen. Oliko siitä pimeydestä vielä jotain? Ja kun me roikumme näissä, meidän uskomme kasvaa. Se liekki siellä pimeydessä on saatanan joukkojen ympyröivä, mutta koska me roikumme siellä, on Kristus meidän kanssamme. Koska me roikumme näissä opeissa, on Kristus meidän kanssamme. Ja se liekki alkaa kasvaa, eli meidän uskomme kasvaa. Meistä poistuu hiljalleen niitä vanhoja syntejä, koska me rukoilemme niitä koko ajan pois. Emmekä tahdo enää niissä valtaa, vaan koko vanha elämämme on meille roskaa. Ja se liekki kasvaa siellä. Mutta saatana ei meistä irti päästä. Saatanan tehtävä on sammuttaa se liekki. Ja ainoa keino vastustaa saatanaa on turvata kirjoituksia. Vastustakaa häntä uskona lujissa, lujana, että voitte pahana päivänä perkeleen kavalat juonet kestää. Meidän uskomme tulee perustua siis kirjoituksiin. Ja kun meillä ei ole sota lihaa ja verta vastaan, vaan henkivaltoja vastaan. Ja siksi me pukeudumme Jumalan koko sotaasuun, joka on Jumalan sana. Siellä on miekka kädessä, joka on Jumalan sana. Alttius rauhan evankeliumille, joka on Jumalan sana. Totuus vyötettynä meihin, joka on Jumalan sana. Kaikki on Jumalan sanaa, jossa meidän tulee vaeltaa. Vain sillä me voimme vastustaa pahaa. No, mennään vaan eteenpäin. Ja taas toisen vertauksen hän puhui heille. Taivasten valtakunta on hapatuksen kaltainen, jonka nainen otti ja sekoitti kolmeen vakalliseen jauhoja, kunnes kaikki happani. Eli kun me aloitamme vaeltamaan tässä, me emme poistu tästä. Ja kun me kaikista hänen tahtonsa vastaisesta töistä tahdomme eroon, me rukoilemme siihen häneltä apua. Ja kun hän meidät vapauttaa, me vasta silloin olemme todella vapaita. Parannus ei siis ole meidän tekoamme, vaan perustuu siihen, että me riipumme näissä. Ja tämän ilmoituksen meille antoi riipputtavaksi Jumala. Se, että me ylipäätään haluamme riippua niissä, on Jumalan tekoa ja perustuu nöyryyteen ja uskoon. Ja siihen tahtoon, että me tahdomme Kristusta seurata. Ja tahdomme kuolla omalle tahdollemme ja lihan tahdolle, omasta tahdostamme, hänen tahdon hyväksi. Olemme nöyrtyneet kaidalle tielle, ahtaan portin luona ja kumartuneet siinä ja sanoneet, että Jeesus, minä seuraan nyt sinua. Ja siksi me seuraamme hänen jalanjälkiään ja hänen tahtoaan, joka asuu tässä kirjassa. Ja kun me olemme lähteneet siis vaeltamaan tässä, niin vanha hapatus poistuu. Taivasten valtakunta on hapatuksen kaltainen, jonka nainen otti ja sekoitti kolmeen vakalliseen jauhoja, kunnes kaikki happani. Mun pitää nyt sanoa, että minä en ole ihan varma, mitä tässä tarkoitetaan, koska minä olen koko ajan lukenut Raamattua niin, että hapatus pitää poistaa. Mutta tässä nyt annetaankin mun mielestä ymmärrys, että pitääkin alkaa hapattaa. No, mutta joka tapauksessa, kun me roikumme tässä, me saamme koko ajan ymmärrystä tästä ilmoituksesta, koska Pyhä Henki opettaa tätä ilmoitusta ja muistuttaa tästä ilmoituksesta. Kun me poistumme tästä, niin Pyhä Henki muistuttaa. Se ei ole saatana, joka sanoo, eikös Herra todellakin ole sanonut ja kertoo meille, ilmoittaa eksymyksemme ja syntimme tällä ilmoituksella, eksymykseksi ja syntimeksi. Se on Pyhä Henki. Vaan saatanan tehtävä on vastustaa tätä ilmoitusta ja sanoa, että onko Jumala todella sanonut. Ja silloin meidän tehtäväksi jää sanoa, että on muuten sanonut, koska se täällä lukee.
Eli kun me alamme valtamaan tässä, niin pyhä henki ilmoittaa meille syntejä koko ajan, ja meidän tehtäväksi jää rukoilla Jeesukselta apua, että ne meistä poistuisi. Jos se on 100-prosenttinen tahtotila, niin Jeesus auttaa meitä. Ja eräänä päivänä me teemme niitä tekoja. Kun Jeesus meidät vapauttaa, me olemme todella vapaita, ja enää me emme halua sinne vanhaan elämään palata. Mutta saatana yrittää, koska se liekki on sammutettava siellä, joka kasvaa koko ajan, mitä enemmän meistä syntejä lähtee. Vain synti pitää meidät kaukana Jumalasta, ja niistä luopuminen lähentää häntä meitä häneen. Mutta kun me tahdomme kaikista synneistämme eroon, niin meillä on jo silloin puhtaat vaatteet. Jeesus ei lue meille syntejä synneiksi, joista me tahdomme eroon hänen tahtonsa hyväksi. Vaan ne synnit, joista me emme edes eroon tahdo, vaikka väitämme seuraavamme häntä, on edelleen syntiä ja synnin palkka on kuolema. Tahallinen synti johtaa tuomioon, ja se on hebrealaiskirjan sanoma. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus, aamen. Kun olemme tulleet totuuden tuntoon, tämä on siis totuus, jossa me vaellamme. Jos teemme tahallista syntiä, kun olemme tulleet totuuden tuntoon, niin ei ole enää pelastaja meidän edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiimaus. Tämän kaiken Jeesus puhui kansalle vertauksilla, ja ilman vertausta hän ei puhunut mitään. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetan kautta, joka sanoo, minä avaan suuni vertauksiin, minä tuon ilmi sen, mikä on ollut salassa maailman perustamisesta asti. Sitten hän laski luotaan kansanjoukot ja meni asuntoonsa, ja hänen opetuslapsensa tulivat hänen tykönsä ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon lusteesta. Niin hän vastasi ja sanoi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika. Jeesus. Pelto on maailma ja hyvän siemen on valtakunnan lapset, mutta lusteet ovat pahan lapset. Ja luste siis kasvaa seurakunnassa. Siellä kasvaa ihmisiä, jotka eivät ole pelastukseen edes kutsuttuja. Siellä on opettajia, jotka tahalteen opettavat tätä vastaan. Siellä on vääriä profeettoja. Ja saatana on ne sinne tuonut, jotta Jumalan valtakunnan lapset eksyisivät. Eivätkä uskoisi, että meidän pitää tehdä tekoja. Vihamies, joka ne kylvi, on perkele, elon aika on maailman loppu ja leikkuu miehet ovat enkelit. Eli pelto on maailma, hyvän siemen on valtakunnan lapset, mutta lusteet ovat pahan lapset. Vihamies, joka ne kylvi, on perkele, elon aika on maailman loppu ja leikkuu miehet ovat enkelit. Niin kuin lusteet kootaan ja tulessa poltetaan, niin on tapahtuva maailman lopussa. Ja ihmisen poika lähettää enkelinsä ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka ovat pahennukseksi ja jotka tekevät laittomuutta. Ja heittävät heidät tuliseen pätsiin, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko, jolla on korva, se kuulkoon. Mä en nyt jaksa tästä enempää lukea. Vaan tässä on mennyt jo aikaa. Mun piti tähän lukea paljon muutakin ja muun muassa se vertaus, kun tuossa sanotaan, että siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Niin se on kyseessä laiskapalvelija. Siinä kerrotaan se, että isäntä lähti matkoille ja antoi niille palvelijoille leivisköitä. Ja jolla oli 5 leiviskää, toi 5 lisää leivisköitä. Jolla oli 3, toi 3 lisää, jolla oli 2, toi 2. Mutta se, jolla ei ollut yhtään, se oli pistänyt sen maahan, kaivannut sen sinne ja jättänyt sen sinne. Ei ollut tehnyt tekoja. Eli se ei ollut kasvanut se leiviskä. Ja tälle laiskalle, pahalle palvelijalle. Jeesus sanoi, että viekää se ulkopuolelle. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Se on tekoja. Kaikki teot jätettiin tekemättä. Ja vaikka joitain hyviä tekoja tekisikin, niin ne unohdetaan, jos lähdetään pois tästä. Eikä enää palata tänne.
Se mun piti kokonaan avata, mutta enpä avaa, koska tässä meni jo näin kauan. Kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen.